Meidän OPS-työn aiheena on Hause ja mun nimi on Stiina. Mä oon Kristiina. Mä oon Juuli. Ja Ansku. Hause on siis katutanssin yksi alalajeista ja siinä se on saanut vaikutteita erilaisista tansseista ja jenkeistä se on vyörynyt tänne totta kai ja lähtenyt vähän semmoisena underground klubitansseina erilaiseen niin kuin, tosi selkeä piittiseen sykkivään musiikkiin, josta se sitten on levinnyt katutanssijoiden suosikiksi. Siinä on vaikutteita katutansseista, steppauksista, lappäreista jopa ja sitten on niin kuin, rakennettu semmoiseen cooliin kokonaisuuteen. Tässä meidän opetusvideossa korostuu erilaiset stepit ja jalkatyöskentely ja liikkuminen tilassa, ja mistä me annetaan sitten erilaisia sovelluksia koulumaailmaan ja Inspiksen lähteitä. Meidän alkuun lämmittelyä ja aloitetaan ihan perushyppelyllä. Yritetään luvata hetimaista musiikin biittiä. Tällä rentoudutaan vähän kroppaa ja saadaan semmoista joustavaa energiaa. Voi lähteä sivuun. Ja sitten jos tuntuu hyvälle, voi ottaa puolelta toiselle pienen trap-askeleen. Tätä voi soveltaa myös niin, että hitaasti jatkaa taakse ristiin. Nopeasti seikka. Palatteista. Jos haluaa opettaa jackingia oppilaille, niin voi opettaa alkuun tuon jouston alas, eli paus musiikin sykkeeseen. Eli lähinnä on sellainen ihmistä tuntuu hyvä jousto, että mitä tahansa tekeekin, niin saa joustaa. Liike voi virrata ylhäältä alas, tai sitten alhaalta ylös, tai alhaalta ylös, eli polvien kautta. Tätä sanotaan ehkä perusjänniksi. Nopeasti menisi näin, huikku, sekka. Ja tässäkin mitä tahansa sitten tekee, niin ikään kuin se syke sitten jää. Mutta tuo on tämmöinen, jos haluaa sinne niin lisää haastetta kokeneille tekee helppo lukea musiikkia. Mutta perusaamus riittää. Seuraavaksi tehdään erilaisia padekureita. Näillä pärjää hirveän pitkälle rakentaa mitä tahansa, kun näistä ottaa semmoisen liikepallin oppilaille. Näitä on myös tosi helppo yhdistää toisiinsa ja liikkua ees taas. Peruspadekureja on taakse ristiin auki, taakse ristiin auki, taakse ristiin auki. Ja se täällä on tosi matala, vähän niin katsotaan sitten yli. Niin kuin hiphopissa tehdään esimerkiksi. Auki tempoon, riippu, sekka, pappaja, pappaja. Tässä muistuttiko se jackingi, niin se saa sellaisiin, kun se tuntuu hyvältä ja näin kun liikkuu eteen ja taakse. Sitten sovelluksia padekureista. Polveen ylös. Eli taakse ristiin polvi, polvi ja tempo, sekka. Hyvä. Tän voi tehdä myös suorilla fronteina puolelta toiselle. Tai että ihan koittaa lyödä vastapuolen kädellä. Ne on vähän vaikeampia. Sitten padekureja eteen. Sama idea, mutta lähtee edestä. Eli eteen ristiin auki, eteen ristiin auki. Ja tempoon sekka. Ja näinkin voi liikkua eteen. Ja
Tai voi vaikka yhdistää taakse takaparipyörä ja eteen etuparipyörä. Hyvä. Seuraavaksi tehdään erilaisia roundeja taakse, eteen ja spinnejä. Mulla on erilainen spinni. Perusroundi. Paine keskellä. Ja jalka liistää puolelle toiselle. Näin on helppo mennä taaksepäin. Ja eteenpäin. Jos haluaa mennä tempoon taakse, niin pienentää vielä sen roundia. Tempoon. Liikku, sekka, shum, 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 shum. Hyvä. Sama eteen. Liikku, sekka, pum, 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 pum. Vähän niin kuin juoksis. Siinä on roundeja. Sitten spinnien perusidea. Ne voi olla hyvin vapautuneita hauissa, niin kuin hippoissakin. Esimerkiksi jonkun aukihyppyn jälkeen, kun hyppää ristiin. Tästä voisi oikein jalka eteen ja kierrän vasemmalta. Perus 2 jalan spinni. 1 jalan spinni, hyppää auki, oikein eteen, ottaa vähän ylävartioista rotaatiota, vauhtia, nostaa toista jalkaa ylös. Joko tuohon eteen tai taakse. Eli saa sinne varmaan vauhtia. Vähän niin kuin kukko tai tuohon. Tarjosi. Sitten jos haluaa ryhmitellä eri ryhmiä, niin on helppo tehdä esimerkiksi auki, samoin päin ja ykka-ho. Tehdään tempoon. Liikku, sekka, auki, ha. Samoin voi tehdä yhdellä jalalla. Idea on sama. Chum, chum, pum. Mikä kerta? Chum, chum, pum. Tässä tapauksessa mentiin vasemman kautta. Seuraavaksi otetaan vaikutteita paljon lakkareista. Tää on tämmönen lakkariboksi. Niin aloitetaan sellaisella stepillä kuin Spanish legs. Tää on helppo hoidella sivusuunnassa. Me tehdään ensin hitaasti ja kerrotaan kumpi puoli jaloista työskentelee. Oikein, vasen, oikein, vasen, vasen, oikein, vasen, oikein, vasen. Oikein, vasen, oikein, vasen, oikein, vasen, oikein, vasen, oikein, vasen. Joo. Näytetään tempoon. Liikku, sekka, pum, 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 ei, oikein, vasen, vasen, oikein, oikein, vasen, vasen, oikein. Hyvä. Siinä oli Spanish legs, aika vaikea, kiva kun sen oppii. Seuraavaksi salsateemalla tehdään vielä viereitä. Aika helppo, yksinkertaisesti. Pikkasen väkiä vaan käy tuossa edessä, eli sivusta näyttää tältä. Lampiokin saa elää siinä vähän opparinoisesti. Tempo, sekka, shum, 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 shum. Tap, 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 tap. Yes. Ja viimeinen on salsa step. Tehdään kanta vähän kiertäen ja vaihtoisesti. Kanta, vaihtoisesti. Laitetaan pieni hypähdys eteen, mutta kuitenkin sama jalka koko ajan kiertää. Tätä voi tehdä liikkuvana niin, että tulee eteenpäin, mutta pikkasen hankala mennä taaksepäin, eli eteenpäin on hyvä. Ja samoin, että jos ajattelee pidellä mitä tahansa saalisesta muutenkin, voi soveltaa tosi helposti hausessa. Seuraavaksi on sellaiset stelit kuin Harper, Stone ja niistä on sovelluksia.
eli vähän raskas painava. Näille voi liikkua esimerkiksi taakse. Tuosta sitten semmoinen nopeampi sovellus, eli steppi divi, mutta vähän sama idea. Voi lähteä hakemaan vaikka sivuhypyillä. Sitten pikkuhiljaa nostamaan polvea. Hyvä. Oikeastaan ympäri päälle. Hyvä. Ja palauta. Tehdään hitaasti 1 tupla. 1 tupla. 1 tupla. Pikkasen voi rintapulla aina polveen vasten. Helpotetaan. Tasapainoa. Tempo. 1 tupla. 1 tupla. Näin voi liikkua taakse. Miksei eteen. Sitten stoppista vielä sellainen sovellus. Lisätään aukihyppy. Eli stop, auki, stop, auki. Eli huonon perään vasen, auki, oikein, auki. Tempoon, sekka. Samoin näillä voi kääntyä risuuttiin. Hyvä. Tuolla vielä kehittely, jos haluaa jatkaa, voi tehdä samaa kuin yhdessä meidän koreografiassa. Stop, auki, hyppy ristiin, auki ja ympäri. Ympäri pomppien yhdellä jalalla, kahdella jalalla, miksei smoothina tai kahdella jalalla smoothina. Noista voi valita minkä vaan. Eli kokeillaan yhdistelmä stop, auki, kiinni, auki, ympäri. No niin. Hitaasti. Sekka. Stop, auki, ristiin, auki, ha. Ja tempo nois. Pikku, sekka, stop. Seuraavaksi yhdistetään salsasteppiä siihen sivuhyppyjä ja sitten vähän varjoidaan niitä. Ja sitten mennään mahdollisimman alhaalla ja hyppäätään 4, 3, 2 alusta. Lähdetään vaihtaa hyppyä etu, taka ja vielä kerran. Etu, keski, taka, keski, etu. Yes. Joo, eli lähdetään tekemään seuraavaksi sellainen yhdistelmä, missä tulee 4 kertaa sivuviereen, 2 kertaa V-askel ja sitten siitä vähän haastavampi versio, jossa se sivuviereen vaihtuu uudeksi askeleeseen. Ja lähdetään. Ja 2 V:tä, vasen aloittaa. Sitten tulisi päkiä, kanta, päkiä, kanta, päkiä, kanta, päkiä. Viereen. Hyvä. Hyvä, ja lähtee. Seuraavaksi tehdään myös 2 askeleen yhdistelmä. Helpommassa 4 kertaa slide, jonka jälkeen tehdään sivukosketus.
ponnistaa vaihtuu eteen, sivu, sivu ja eteen. Yes. Tehdään seuraavaksi Spanish legs liikkuna hitaasti. Aloitetaan oikealla. Täältä katsotaan. Oikein, vasen, oikein, vasen, oikein. Vasen, oikein, vasen, oikein, vasen. Zoom, zoom. Vähän ristiin. Zoom, zoom. Ja vähän ristiin.